Okei, tää on nyt part 2, koska se toinen vähän meni ouosti. Mutta joo, jatketaan. Eli sit mä piirrän tän tälleen. Mä välillä piirrän rinnakkaisenkin silmän, mutta sit mä piirrän tollain. Seuraava vaihe, niin mä piirrän ton tohon. Sitten mä piirrän yleensä ihan erilaisiakin, tommosia tolleen, että siihen tulee tommonen sit tulee vähän hienomman näköinen, kun tekee tommoset vaikka tohon. Sitten mä alan värittää tätä tuolta ylhäältä ja vähän painan tätä tätä kynää. Ja yleensä mä vähän tuolta reunalta, että kannattaa olla tarkka kun värittää. Ja täältä reunalta on hyvä, niin kuin tässä vaiheessa lähtee vähän värittämään. Näin. Mut semmoinen, että kuitenkin tää on vähän tummempi. Ja lähtee vaan värittään. Sitten vähän haaleammalla tosta. Ja vielä vähän haaleammalla tosta. Tää ei vielä näytä niin hienolta tässä vaiheessa. Tota voi vielä muuttaa Sitten mä saatan välillä tehdä vähän näin. Semmoinen tuohon ympärille. Tommosta. Noin. Ja sit mä alan tekee ripsiä. Sit jos tää ei näytä ripsien jälkeen semmoinen ihan hyvältä tai semmoinen, tai voin mä välillä tehdä kulmakarvankin, mutta joo, mä en nyt tiedä, teekö mä kulmakarvan. Tai ton kulmakarvat tohon vielä. Mutta joo, tehdään nyt ripset tässä vaiheessa. Mä en oo edes niin hyvä tekemään näitä ripsiä, mutta kyllä näistä aina jonkinlaiset tulee. Noin. Noin. Näistä ei tule aina ihan niin hienot. Mutta jonkinlaiset noin nyt on. Sitten mä teen vähän tonne joukkoon tommosta pientä. Noin. Ja mä nyt teen kulmakarvan, koska sit tästä tulee paljon hienompi. Siinä kulmakarvan tekemisessä menee hetki. Nyt aletaan tekemään tätä nyt. Voi siis itse tehdä sen mallisen mitä haluu, mutta mä nyt teen tämmösen jonkinlaisen. Ja taisi ihan hieno näinkin, mutta mä haluan tehdä siitä vähän siistin näköisen. Mut se näyttää kyllä vähän luonnollisemmalta, jos se on nyt noin. Joo. Annetaan sen vähän olla noin. Tehdään vähän paksumpaa tohon. Sitten vahvistetaan vähän tosta. Noin. Sitten mä haluan välillä vähän vahvistaa tätä täältäkin. Sitten mä koklaan vähän noin tohon. Silleen ihan haaleasti. Noin. Vähän vielä tommosta ripsiä. Ja sit jos siihen haluaa tehdä, tiedättekö te, niin kuin siinä mun edellisessä, semmosen 4, niin sen voi tehdä joko aluksi. Se on helppo aluksi, mutta sen voi myös tehdä jo tässä, tai vielä tässä vaiheessa. Että vaan värittää semmoinen noin kohdat, missä ei oo silmää. Mä en tiedä, onko tässä videossa näkynyt hirveästi. Sori, jos ei ole näkynyt, koska mä oon vähän huonossa valo, koska tässä, koska mä istun lattialla ja sit mulla on toi rengasvalo semmoinen, että mä saan
tää vähän ehkä heiluu välillä. Mutta näin. Sitten noista ripsistä kannattaa tehdä vähän tummemmat ehkä, koska tästä tulee aika jup. Sitten alkaa näyttää tältä ja mä alan niinku värittää tälleen. Niinku ehkä tolleen vähän sen vielä tosta silmän ympäriltä semmoin alan niinku. No semmoin tälleen. Ja nyt se alkaa ehkä näyttää jo ihan hyvältä. Sitten mä usein vielä vahvistan nää ympärykset. Niin tulee pikkasen hienompi. Sitten vielä vahvistan tuolta. Kulmakarvoja voi vielä niinku sen verran, jos haluu, niin vahvistaa. Sitten näitä ripsiä voi vielä pikkasen. Ja niinku sitä voi aina vaan vähän korjata. Ja sitten mä yleensä kirjoitan niinku mun nimen niinku tohon. Nyt tuli kyllä aika huono. Ja sit vielä välillä, jos mä haluun, niin mä otan täältä yhden tämmösen. Joo, tossa on tämmönen ohut pääty. Ja sit vielä, apua, otan tän vähän lähemmäksi. Ja niinku sit vielä niinku teen tossa silmän tästä asiasta vähän hienomman. Et niinku, ja sit mä voin välillä vähän myös vahvistaa. Näin. Että tää on sit tosi helppo tehdä tää silmä. Tässä no vähän riippuu, että minkälaisen tekee, mutta ei kestä edes, no ehkä joku noin alle puoli tuntia tai jotain semmoista. Ei kestä edes niin kauaa. Tästä nyt on valmiina. Ei tullut niin hieno kuin tosta edellisestä, mutta tässä tää tuto kuitenkin. Juup. Moikka!